Mä oon Cécile Orblin, mä oon näyttelijä ja tämä on myrskyvaroitus. Mä oon huolissani ilmastonmuutoksesta. Mun 5-vuotias poikani sanoi mulle tässä ihan vähän aikaa sitten, että ihmiset ei enää tarvitse mitään. Että pitäisi lopettaa kuluttaminen. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Mun ilmastoteko, yksi niistä, on, että mä oon vaihtanut tämmöisen ihan tavallisen perämoottorin. Mä oon vaihtanut sen noin 10 vuotta sitten aurinkopaneeleilla ladattavaan perämoottoriin. Ja se hiljaisuus, joka vallitsee, kun sillä aurinkoveneellä lipuu saareen, niin se on semmoinen asia, jota mä suosittelen kaikille. En pysty enää kuvittelemaan sitä moottorin pärinää. Ja myöskin se, että se bensan katku, joka yleensä aina liittyi veneilyyn, niin se on kokonaan poissa. Mikä on sun ilmastoteko?